Otaanpa pois, siihen ei voi mennä. Ei mä jaksa nähdä, mä olen niin lopussa. Mä olen niinku kosmetologi katos, kun esittelen niinku... Tää on 10 uutisissa nyt. Köyhät katsojat. Minulla on sipulia kasvamassa täällä näin. Huomaatte sipuli. Tämä ei oikein viihdy meillä. Minkä takia se ei viihdy? No, ei mitään muuta, kun otetaan yhteyttä tuohon TV-kotilääkärin. Hän tietää, mikä sairaus sillä on. No, otimme yhteyttä kotilääkäriin. TV-kotilääkärin nimenomaan. No, hän sanoi, nämä on istutettu väärinpäin. Minä olin kuin äimään käki. Ihmettelin. Väärinpäin sipuli. Herra siuna ja varjele, että kyllähän minä aina olen ennen osannut sipulin istuttaa, mutta ei väärinpäin. Kotilääkäri tuli ja uudestaan tutki. Hän koitti varsia näin. Nyt homma sittenkin. Eihän sipulia voi väärinpäin istuttaa. Hän pyysi anteeksi ja antoi 100 000 markkaa rahaa. Että ettei hänen nimeä vaan mainita Kalle Öster. Kalle Öster. No niin, sitä. No kuitenkin. Sipuli kasvaa nyt näin. Väärinpäin tai oikeinpäin. Sitä minä en vielä tiedä, onko se oikein vai väärinpäin.